I just wanna rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on. Hyvää päivää katsojat ja tällä hetkellähän mulla ei oo niinku mitään muuta kuin nämä mun kamat. Elikkäs mulla ei oo maita eikä mitään. Ja mä tuun tekee pelkkiä Growtopia-videoita. Ja mä koitan jatkossa saada mulle itselleni hyvän maan, koska mä en halua myyä mun settiä ollenkaan. Ja noin. No eipä ihmeitä. Ja sitten mulle saattaa tulla eri niin kun YouTube-kanavia, että saattaa tulla ihan niin kuin vlogikanava ja saattaa tulla jotain muutakin. Mutta tää on nyt vaan pelkkä Growtopia-kanava. Koska jos mä laitan siihen perään GT, niin sitten tää on myöskin GT, eli sitä ei oo mikään Gameplay TV, mikä onkaan. Vaan tää on ihan vaan suomalaista Growtopian peluuta, että joo. Tää on silleen aika tylsä peli, mutta kyllä tässä on aika paljon tekemistä. Ja mä saatan ehkä jossain vaiheessa myyä sitäkin, tän mun setin. Ja ostaa sitten jonkun hyvän maan. Tai tehdä hyvän maan. Ja tosissaan mun entinen maa, elikkäs tämä. Niin mä oon myynyt sen mun kaverin pikkuveljelle. Joka on niin jonne, että se yrittää myydä sitä koko ajan ylihinnalla. Niin mä en saata ehkä ostaa tätä takaisin koskaan. Mut joo. Me nähdään ensi videon parissa. Ja se ois